Meille on tullut Xlassilta tosi makea kolmikko, millä sä saat upeat ripset loihdittua omista ripsistä. Eli ensin taivuta ne ja taivuta 3 osassa, eli tuolla mahdollisimman lähellä tyveä, sitten keskellä ja kärjessä. Noin. Sen jälkeen otat tää primeri ja tässä on itsessäänsä on jo tumman ruskea sävy, niin voi olla, että tämän jälkeen et välttämättä tähän enää ripsiväriä edes kaipaakaan. Mutta parasta tässä on tämä koostumus, kuinka ihanalta tämä tuntuu. Tämä nimittäin sisältää hyaluronihappoa ja tämä oikeasti myös kosteuttaa. Tekee näistä silkin pehmeät näistä ripsistä. Ja joka vedolla niin se tunnet sen, vaikka ripsissä ei ole tuntua edes, että kuinka hyvältä tämä tuntuu. Ja sitten kimppana niin tämä Draama ripsiväri, joka antaa sulle lisää pituutta ja tuuheutta. Tässä on muun muassa karnapan vahaa, jolla sen tuuheuden tänne ripsiin saa. Ja sitten pantenolia, joka myöskin hoitaa tehokkaasti ja estää ripsiä vaurioitumasta. Ja tässä on aika tiivistää harja, joka helpottaa tämän tuuheuden saamista tänne. Ja mitä dramaattisemmat haluat, sen enemmän voit sinne vielä lisäillä kerroksia. Mutta aika kivat ja päheet mun mielestä. Kannattaa ottaa tämä kolmikko kokeiluun. Kaikki tuotteet löytyy nyt osoitteesta www.sannastyle.fi. Moi moi!